Terve! Muistatteko vielä sikainfluenssan? Ei sen sikainfluenssan, mikä oli 2009, vaan testikäyttö on vielä aiemmin ollut tällainen kamalan kauhea sikainfluenssapandemia vuonna 76 Jenkeissä. Jostain syystä sitä ei enää hirveästi muistella. Mistäköhän se voisi johtua? No, seuraavaksi voidaan katsoa amerikkalaisen CBS-kanavan 60 Minutes-lähetyksestä, eli valtamedian lähetyksestä tästä vuoden 76 sika-influenssapandemiasta, niin siinä saattaa ehkä tulla esille se syy, että miksi tätä ei enää hirveästi muistella. The flu season is upon us. Which type will we worry about this year? And what kind of shots will we be told to take? Remember the swine flu scare of 1976? That was the year the US government told us all that swine flu could turn out to be a killer that could spread across the nation. And Washington decided that every man, woman, and child in the nation should get a shot to prevent a nationwide outbreak, a pandemic. Joo, kuulostaisi jostain tutulta. Mä en vaan yhtään saa päähän, että mikä tosta tulee mieleen. Well, 46 million of us obediently took the shot. And now 4,000 Americans are claiming damages from Uncle Sam amounting to $3.5 billion because of what happened when they took that shot. By far the greatest number of the claims, two-thirds of them, are for neurological damage or even death, allegedly triggered by the flu shot. We pick up the story back in 1976 when the threat posed by the swine flu virus seemed very real indeed. Let's take you to the US now, where COVID-19 cases and deaths have been rising in the past few weeks. With vaccination rates plateauing, there's now a debate over whether all Americans should receive a booster jab. For the first time since February, the US daily death toll from COVID has surpassed 2,000. Now, according to the Center for Disease Control, Alabama and West Virginia are the two states with the worst death rate in the country. This virus was the cause of a pandemic in 1918 and 1919 that resulted in over 500,000 deaths in the United States, as well as 20 million deaths around the world. That's quite worrying, some of the things I've just been explaining to our audience. Add to that the fact that we're going to see perhaps 200,000 cases a day in the coming weeks. What's gone so badly wrong? Well, the problem is that we have still in this country, unfortunately, although we've done relatively well with the vaccination program, we are in a situation now. We have about 70 million people in the United States who are eligible to be vaccinated who have not gotten vaccinated. We've really got to get to those people to get them vaccinated because that propagates the outbreak. Fundamentally, this is an outbreak of the unvaccinated. See how easy it is to. Thus, the US government's publicity machine was cranked into action to urge all America to protect itself against the swine flu menace. Influenza is serious business. During major flu epidemics, millions of people are sick and thousands die. Well, this year you can get protection. The vaccines are safe, easy to take, and they can protect you against flu. So rokotteen ottaminen oli minulle ihan itsestäänselvyys. Eli tiesin, että kun vuoroni tulee, niin haluan sen ottaa. Ja toivon, että meistä terveydenhuollon henkilökunnasta niin kaikki ottaisimme sen ja olisimme esimerkkinä myös muille. So roll up your sleeve. Protect yourself. One of those who did roll up her sleeve was Judy Roberts. She was perfectly healthy, an active woman, when in November of 1976, she took her shot. 2 weeks later, she says, she began to feel a numbness starting up her legs. I joked about it at that time. I said, I'll be numb to the knees by Friday if this keeps up. By the following week, I was totally paralyzed. So completely paralyzed, in fact, that they had to operate on her to enable her to breathe. And for 6 months, Judy Roberts was a quadriplegic. The diagnosis? A neurological disorder called Guillain-Barré syndrome, GBS for short. These neurological diseases are little understood. They affect people in different ways. As you can see in these home movies taken by a friend, Judy Roberts' paralysis confined her mostly to a wheelchair for over a year. But this disease can even kill. Indeed, there are 300 claims now pending from the families of GBS victims who died, allegedly as a result of the swine flu shot. Niin miettikää, silloin mediassa leviteltiin jotain tuollaisia salaliittoteorioita.
Onneksi meillä on nykyään media tosi riippumaton. Good Morning America is brought to you by Pfizer. CBS Health Watch sponsored by Pfizer. Anderson Cooper 360. Brought to you by Pfizer. ABC News Nightline. Brought to you by Pfizer. Making a difference. Brought to you by Pfizer. CNN Tonight. Brought to you by Pfizer. Early Start. Brought to you by Pfizer. Friday night on Aaron Burnett Out Front. Brought to you by Pfizer. This Week with George Stephanopoulos is brought to you by Pfizer. This weather report brought to you by Pfizer. Today's countdown to the royal wedding is brought to you by Pfizer. And now a CBS Sports Update brought to you by Pfizer. Meet the Press data download brought to you by Pfizer. This portion of CBS This Morning sponsored by Pfizer. On how to find the hidden sugars in the American family diet. Sponsored by Pfizer. Miksikään Pfizer, jonka tuotteita pitäisi määrätä ainoastaan tarpeeseen, asiantuntijoiden toimesta, reseptilääkkeitä ja rokotteita, mainostaa ja sponssaa eniten noita niin kuin uutisohjelmia. No ei ainakaan tämän takia. Pfizer withdrew between $400,000 and $1 million worth of ads from Harper's Magazine following unflattering article about depression medication. Eli Pfizer veti 400,000-1,000,000 dollarin edestä mainoksia pois sen jälkeen, kun Harper's Magazine oli julkaissut ei niin imartelevan artikkelin masennuslääkkeestä. Mm. Kyllä sillä on varmaan joku muu tosi hyvä syy, että miksi Pfizer sponssaa näitä uutislähetyksiä monilla miljardeilla. Ei kun ne on hyviksiä, jotka haluaa riippumatonta journalismia. Harper's Magazinein journalismi ei vaan ollut enää sen jälkeen niin riippumatonta kuin joku heidän salaliittohörhötoimittaja oli tehnyt vähän tiedevastaisen jutun masennuslääkkeestä, jotka on niin supertehokkaita aina siihen asti, että niiden patentti raukeaa. No, mutta hei, sentään me voidaan luottaa siihen, että Suomessa meillä on tosi riippumaton media. Massa. Joo, se on mun mielestä jännä sattuma, mitä mä oon niin kuin itse pannut merkille, että niin kuin, lähes poikkeuksetta nämä kaikki uhat, joita mediassa niin kuin lietsotaan, niin ne kasvattaa niin kuin, omaisuutta niille, jotka tämän median omistaa. Tästä ei hirveästi puhuta. Mitä älä vitsi, se ei ole kyllä, niin kuin, mä en tiedä mistä sä sen, siihen tulit, mutta media on myöskin tällä hetkellä, niin kuin, se on vaikeutta. Sehän menee koko ajan niin kuin, sen rahoitus. Medialla sen rahoittaminen on vaikeata. Et hyvän journalismin rahoittaminen on kallista. Ja sen juttujen tekeminen ja se, että pääsee niin kuin tutustumaan asioihin tarpeeksi hyvin ja lähettämään toimittajia siellä, missä tapahtuu. Ja kuvaamaan asioita ja sitten tuottamaan näitä tuotteita on hyvin kallista puuhaa. Ja sitten mainostulot ei aina niin kuin vastaa sitä. Mm. Ja varsinkin nyt, kun nämä suuret kansainväliset Facebookit ja muut, niin ne vie hirveitä virtoja niin kuin mainosrahoista. Niin ja vielä suurempihan niin kuin silleen Facebook ja mun yläpuolella, mistä niin kuin tavallinen tällä ei oikeastaan kuullutkaan tosi harva, mutta te varmasti tiedätte nämä BlackRock ja Vanguard, jotka niin kuin omistaa nykyään lähes kaikki nämä suuret korporaatiot, mutta mistä niin kuin ihmiset on niin kuin autoaan tietämättömiä jostain syystä. Niin mikä niin kuin teidän mielestä selittää niin kuin tällaisen, että niin kuin tavallinen kansalainen ei ole tietoinen niin kuin näistä kahdesta jätistä, jotka omistaa niin kuin lähes kaikki nämä isot korporaatiot, jotka niin kuin mediassakin kyllä, mainostaa. Kyllä niistä on ollut, mutta ne on sellaisia asioita, jotka voi olla, että ne ei niin kuin hirveästi, niitä on kyllä ollut lehdissä aika paljon kaikkia näistä. Ja ihmiset ei välttämättä aina, niin kuin, niiden silmä osuu siihen, tai niillä on omia huolia sen verran paljon ja läheisempiä asioita, jotka niin kuin, vie heidän niin kuin huomioon. Hmm. Siinä oli Helsingin Sanomien suuri osakkeenomistaja Rafaela Rafis Seppälä. Sellaisessa meillä on tätä Yle, jonka hallituksen puheenjohtaja Matti Apunen on Bilderberg-veteraani, sekä toimitusjohtaja Merja Ylä-Anttila, joka istuu Trilateral-komissiossa Larry Finkin, BlackRockin toimitusjohtajan kanssa. BlackRockin, joka omistaa suurimpia osakkeenomistajia Pfizerissa, Modernassa, AstraZenecassa ja Johnson & Johnsonista, jotka ihan sattumalta valmistaa tätä koronarokotetta. Miskään Merja Ylä-Anttila on siellä Trilateral-komissiossa? No siihen Merja ei halunnut mulle vastata muuta kuin, että kaikki hänen edeltäjätkin on ollut Yleltä jostain jänskestä syystä.
Mutta onneksi nykyään media voi luottaa. Media on nykyään riippumaton eikä levitä tällaisia salaliittoteorioita, niin kuin se vielä joskus 70-luvulla levitti. Now the GBS victims, the crippling effects diminish and all but disappear. But for Judy Roberts, progress back to good health has been painful and partial. Now, I notice that your smile, Judy, is a little bit constricted. Yes, it is. Is it different from what it used to be? Very different. I have a greatly decreased mobility in my lips. And I can't drink through a straw on the right-hand side. I can't blow out birthday candles. I don't whistle anymore, for which my husband is grateful. It may be a little difficult for you to answer this question, but have you recovered as much as you are going to recover? Yes, this is it. So you will now have a legacy of braces on your legs for the rest of your life? Yes, the weakness in my hands will stay and the leg braces will stay. So Judy Roberts and her husband have filed a claim against the U.S. government. They're asking $12 million, though they don't expect to get nearly that much. Judy, why did you take the flu shot? I'd never taken any other flu shots, but I felt like this was going to be a major epidemic. And the only way to prevent a major epidemic of a really deadly variety of flu was for everybody to be immunized. Hallo, täällä on Antti Hulkko Päijät-Hämeen Sanomista. Tavoitinko nyt HUSin infektiosairaus? Jees, hyvä homma. Hei, mä soittelin sulle liittyen tähän lausuntoon, minkä sä olit antanut Ilta-Sanomille näistä 20-30-vuotiaiden koronakuolemista, että on ollut yksittäisiä tapauksia Suomessa. Niin mä pyytäisin vähän tarkennusta, koska THL:n sivuilla... En mä mielestäni tämmöistä Ilta-Sanomille. Täällä on tää Ilta-Sanomien juttu, jopa 20-30-vuotiaita kuollut koronaan Suomessa. Ja tässä on teidän sitaatti. Yksittäisiä tapauksia on ollut... HUSin infektiosairauksen ylilääkäri Asko Järvinen kertoo Ilta-Sanomille. Eli ootteko te sanonut näin? Mielikuvaan, että en olisi puhunut kuolemista Ilta-Sanomille yhtään mitään. Mä oon puhunut yksittäisistä sairaalapotilaista, jos näin on. Tää lukee niinku... Sehän näkyy THL-sivuilla. Nyt mä en muista, mä oon autossa, että mikä on se tilanne, että onko siellä ihan yhtään. Mutta koska meillä Suomessa mennään alle 5 kuolleen jo. Mä kattelin THL-sivuilta, että siellä ei ollut yhtään. On jossakin, olisiko se 40 kohdalla jo. Et voi olla, että yksittäisiä on ollut, mutta mä en osaa sanoa, että mä en edes tiedä. Joo, siis sitä mä ihmettelin, kun THL-sivulla on... Kyllä varmaan nyt joku virhemmin kieltosanomatta on kirjoittanut hassusta. Niin mä ihmettelin, kun tää koko... sairaalaan on nyt tällä hetkellä. Niin sitä mä ihmettelin, kun tässä oli tää Ilta-Sanomien juttu, että tässä oli, että tämän otsikko on, että jopa 20-30-vuotiaita kuollut koronaa Suomessa. Tämä koronakuolemista tiedetään nyt. Ja tämä juttu on tehty jo viime vuoden joulukuussa. Ja tässä on tosiaan... Voi olla, että silloin on voinut olla. Mä en tänään joku jutun syöttö jostakin potilasoita. Voi olla, että siellä on yksittäiset. Mä en osaa ihan tarkkaan sanoa. Mä en enää edes muista. Where did this so-called deadly variety of flu, where did it first hit back in 1976? It began right here at Fort Dix in New Jersey in January of that year when a number of recruits began to complain of respiratory ailments, something like the common cold. An army doctor here sent samples of their throat cultures to the New Jersey Public Health Lab to find out just what kind of bug was going around here. One of those samples was from a Private David Lewis who had left his sickbed to go on a forced march. Private Lewis had collapsed on that march, and his sergeant had revived him by mouth-to-mouth resuscitation. But the sergeant showed no signs of illness. A few days later, Private Lewis died. If this disease is so potentially fatal that it's going to kill a young, healthy man, a middle-aged schoolteacher doesn't have a prayer. The New Jersey lab identified most of those soldiers' throat cultures as the normal kind of flu virus going around that year, but they could not make out what kind of virus was in the culture from the dead soldier and from four others who were sick. So they sent those cultures to the Federal Center for Disease Control in Atlanta, Georgia, for further study. A few days later, they got the verdict, swine flu. But that much publicized outbreak of swine flu at Fort Dix involved only Private Lewis, who died, and those four other soldiers who recovered completely without the swine flu shot. If I had known at that time that the boy had been in a sickbed, got up, went out on a forced march, and then collapsed and died, I would never have taken a shot. Ja mä vähän hämmentää tää koronakuolemien tilastointi.
siitä on hyvin hämmentävästi täällä THL:n sivustoilla, että pitääkö se paikkaansa, että koronakuolemat tilastoidaan niin, että positiivinen koronanäytteen jälkeen katsotaan väestötietorekisteristä, onko henkilö elossa. Jos henkilö on kuollut, niin se merkataan automaattisesti koronakuolemaksi. Mun käsityksen mukaan näin on, että se on joku se 30 päivää se täsmäyshetki siinä, että siinä aikana katsotaan sitä. Eli tavallaan se suora kausaliteetti, eli syy-yhteys siihen koronaanhan siitä puuttuu. Niin, eikö se ole vähän hämäävää sitten julkisuudessa olevat luvut, että jos joku jää vaikka auton alle, niin se on koronakuolema silloin? Kyllä, jos on sattunut olemaan koronaan sairastunut juuri edeltävästi, näinhän se on. Miten tästä voidaan sitten... Se on vanha, iäkäs ihminen, valtaosahan näistä on ollut iäkkäitä, mediaani kuolleen ikä on 82 vuotta. Kyllä, ja keskimmäinen kuollut on 82 vuoden iässä ollut. Sitten mä vaan ihmettelen, että miten nämä voidaan lehdistössä tilastoida koronakuolemina, että jos se vaikka henkilö on voinut jäädä vaikka auton alle, että on mun mielestä tosi hämäävää. Että... Sen takia, että sitä ei kukaan pysty, ja sitä tehdään tilassa, että kukaan ei pysty sitä kuolin syytä selvittämään, ja tässä on kauhean, ja tämä on varmaan se, mitä kansainvälisesti myös käytetään. Rationale for our recommendation was not on the basis of the death of a single individual. But it was on the basis that when we do see a change in the characteristics of the influenza virus, it is a massive public health problem in this country. Dr. David Sensor, then head of the CDC, the Center for Disease Control in Atlanta, is now in private industry. He gotta work in a private sector, kun tää saatana, joka kusetti koko kansaa, niin pääsi senior vice presidentiksi lääkefirmaan, joka tienasi rahaa sen kusetuksen ansiosta. Paha on saanut aina palkkansa nykyään, vaan entistä enemmän, kun nykyään meillä on nämä luentopalkkiot vielä, joka pitää niin kuin nämä lääkärit tosi riippumattomina. Ei, mutta mä oon tulossa siihen, että siinä tämä käypähoitosuosituksella ja Erkki Isometsä, jota lopulta kysytään silleen, että hän on saanut puhujapalkkioita lääkeyhtiöltä, tosi korkeita, siis 1250 euroa plus 250 euroa tunti puheesta ja valmistautumisesta, niin mun mielestä tämä on suoranaista lahjontaa, ja hän siinä puolustikin näitä masennuslääkkeitä. Että kuinka paljon näiden koronarokotteiden suhteen on kyse siitä, että siellä on henkilöjä, jotka päättää näistä tilastointitavoista ja tekee näitä ulostuloja, jotka on saanut suoraan rahaa lääketeollisuudelta puheista. Mä en osaa sanoa, mutta oletteko te henkilökohtaisesti saanut? Sidonnaisuudet tietysti ihmiset kertoo, että kyllä varmaan aika moni, joka on tekenä jonkinlaisia luentoja pitänyt, itselleen se luentopalkki on tuntipalkka, jää usein sen työn tekemisen osalta niin alle sen, mitä mä saan virkatyöstä, ainakin normaalitilanteessa tuntipalkka. Eli te olette pitänyt myös lääketeollisuudelle luentoja ja saanut sitten rahaa? Olen pitänyt. Okei, oletteko te paljon saanut sitten näistä rahaa? Paljon se tuntipalkka siitä on? Paljon se tuntipalkka sitten on teillä siinä? Niin kuin... En mä osaa sitä tässä sanoa. Täällä se varmaan vaihtelee. Se luentopalkki on niiden lääketeollisuuden luentajien mukainen. Se usein liikkuu jossakin sadoissa euroissa. Okei, siinä oli kyllä kyse ihan niin kuin yli 1000 eurosta tunnista. Oletteko te saanut lääketeollisuudelta, oletteko saanut 1000 euroja tässä niin kuin vuosien aikana? En tiedä saaneeni semmoisia sun. Joo, ette tiedä. He devised the swine flu program, and he pushed it. You began to give flu shots to the American people in October of 76. October 1st. By that time, how many cases of swine flu around the world had been reported? There had been several reported, but none confirmed. There had been cases in Australia that were reported by the press. By the news media, there were cases in... None confirmed. Eli te ette ole esittänyt... Mä en yhtään muista varmuudella, että onko meillä kuolleita. Mä en nyt tällä hetkellä enää pysty tarkistamaan sitä. Joo, mä niin kuin olen katsonut tässä koko ajan THL:n sivuilta, että siinä näkyy, että nolla alle 30-vuotiaista kuollutta. Joo. Niin sitä mä vähän ihmettelen. Siis te ette ole mennyt antamaan tällaisia lausuntoja, että olisi kuollut alle 30-vuotiaista koronaa Suomessa. Mä muistin, jos on noin vanha, niin mä uskallan sanoa, että on tai en, että... Mutta mitä te olette voineet antaa sellaisen lausunnon, että on kuollut alle 30-vuotiaista, kun kerran ei ole kuollut? Joku mä en tiedä, onko mä antanut sellaista lausuntoa. Mutta miten te olette voineet antaa sellaisen lausunnon, jos sitä ei ole tapahtunut? Mitä? Miten te olette voineet sellaisen lausunnon edes antaa, kun sellaista ei ole tapahtunut? Mä
Mä oon voinut puhua jostain muusta kuin sairaalahoidossa olevista potilaista, jos se on ollut väärinymmärrys. En mä osaa sanoa, jos se on vuoden takainen lausunto. Tässä on nimenomaan näistä kuolemista. Did you ever uncover any other outbreaks of swine flu anywhere in the world? No. Now, nearly everyone was to receive the shot in a public health facility where a doctor might not be present. Therefore, it was up to the CDC to come up with some kind of official consent form, giving the public all the information it needed about the swine flu shot. This form stated that the swine flu vaccine had been tested. What it didn't say was that after those tests were completed, the scientists developed another vaccine, and that was the one given to most of the 46 million who took the shot. That vaccine was called X-53A. Was X-53A ever field tested? I can't say. I would have to... It wasn't. I don't know. Even folks who get most of their vaccines normally might be hesitant about these vaccines because they were developed so quickly. What do you tell those folks who might be saying, well, I'm going to wait a few months before I get this one? I would tell them I wish that the situation was not so critical so that they can have the luxury to think about it. but the situation is as deadly as it could be right now. Well, I would think that you're in charge of the program. I would have to check the records. I haven't looked at this in some time. So I think trust science. The information form, the consent form, was also supposed to warn people about any risks of serious complications following the shot. But did it? No, I had never heard of any reactions other than a sore arm, fever, this sort of thing. Judy Roberts' husband Gene also took the shot. Yes, I looked at that document. I signed it. Nothing on there said I was going to have a heart attack or I'd get Guillain-Barré, which I never heard of. What if people from the government, from the Center for Disease Control, what if they had indeed known about it? What would be your feeling? They should have told us. Did anyone ever come to you and say, you know something, fellas? There's the possibility of neurological damage if you get into a mass immunization program. No. No one ever did? No. Do you know Michael Hatwick? Yes, mm-hmm. Dr. Michael Hatwick directed the surveillance team for the swine flu program at the CDC. His job was to find out what possible complications could arise from taking the shot and to report his findings to those in charge. Did you know ahead of time, Dr. Hatwick, that there had been case reports of neurological disorders, neurological illness, apparently associated with the injection of influenza vaccine? Absolutely. You did? Yes. How'd you know that? By review of the literature. So you told your superiors, the men in charge of the swine flu immunization program, about the possibility of neurological disorders? Absolutely. What would you say if I told you that your superiors say that you never told them about the possibility of neurological complications? That's nonsense. I can't believe that they would say that they did not know that there were neurological illnesses associated with influenza vaccination. That simply is not true. We did know that. Mä vaan mietin, kun... Tämä kaikki liittyy siihen tietysti, että nämä sidonnaisuudet, mutta sitä mä vaan mietin, kun ottaa huomioon sen, että miten lääkärit aina mielellään määrää sitä lääkettä, missä on patentti. Ja esimerkiksi kannabistahan lääkärit vastustaa tosi paljon, kasvihan ei saa patenttia. Ja aina sattumoisin se lääke, missä on patentti voimassa, on sitten tosi turvallinen. Että näinhän on ollut kaikkien opiaattien suhteen ja heroiinista lähtien. Ja nyt tuonne oksikodoni, josta juttiin haitat sitten, kun sitten raukesi tämä patentti. Ja sama niin kuin nämä Zika-influenssarokotteet oli aina turvallisia siihen asti, kun ne ei ollutkaan turvallisia. Eli kun lääkeyhtiöt ei voinut enää niillä tienaa. Niin lääkeyhtiöthän on puskenut jokaisen näistä aineista markkinoille teidän lääkäreiden avulla. Ja jostain syystä aina se patentoitu lääke tuntuu olevan se turvallisempi. Niin kysymys, mihin mä oon nyt tulossa, on, että miten te koette toimivanne yhtään moraalisemmin kuin huumedealerit, kun te olette nämä kaikki aineet puskenut markkinoille, väittäen niitä turvalliseksi ja saada niistä rahaa lääketeollisuudessa? Tämä on nyt sinun väitteitäsi. Ei, mä kysyn sulta, että miten sä koet olevas, miten te koette olevanne moraalisesti huumedealerin yläpuolella? Tämä on varmaan paras, että lopetetaan tämä haastattelu. On, ja hei, mä voin iloiseksi kertoa teille, että on nauhoitettu tämä haastattelu. Mä mielelläni paljastan tätä korruptiota, mikä tässä on. Mä maksan nyt tästä
hyppelen tuota lentokentältä, kiitos. Okei, joo. Toivottavasti nukutte yönne hyvin, hei. Kyllä mä nukun. Joo. Mä voin sanoa, että oot saastaa. Sä oot oikeesti ihan vitun saastaa. Sä oot pahempi kuin huumedealeri. Huumedealerit sanoo sentään suoraan myyvänsä huumeita. Ja siinä oli Asko Järvinen. I've said that Dr. Hatwick had never told me of his feelings on this subject. And he's lying. I guess you would have to make that assumption. Tämä muuttaa, mutta kyllähän kaupallisesta liiketoiminnasta on lääkkeiden valmistamisessa kysymys, ja toimialahan sinänsä on hyvin kannattavaa, että siinä mielessä tietysti paljon rahaa liikkuu lääkkeissä, niin. Ja lääkkeiden hinnat on korkeat, ja sama koskee tietysti rokotteita. Niin, sitä mä vaan mietin, että Pfizerhan sitten on jäänyt aiemminkin tästä kiinni, että he on peitellyt tutkimuksia, jotka on osoittanut sitten näitä haittavaikutuksia. Heidäthän on ihan oikeudessa, oliko se 2006 tuomittu siitä, että Lyrica lääkevalmisteen haittoihin oli tahallisesti peitellyt ja sitten lääkäreitä lahjoneet, niin tästä on ihan tuomio. Niin kuinka paljon me voidaan sitten tällaisen firman omiin tutkimuksiin luottaa, joka on ennenkin näitä peitellyt? Sulla on vähän provosoivia kysymyksiä, mutta lääkevalvonta on tiukka. Why does this report from your own agency, dated July 1976, list neurological complications as a possibility? I think the consensus of the scientific community was that the evidence relating neurologic disorders to influenza immunization was such that they did not feel that this association was a real one. You didn't feel it was necessary to tell the American people that information? I think that over the years we have tried to inform the American people as fully as possible. Ja lääkeviranomaiset tarkastaa niitä tutkimuspaikkoja sen tiedon luotettavuuden osalta, että varmasti jonkun verran kaikissa prosesseissa esiintyy ongelmia, mutta kyllä mä itse olen siinä käsityksissä, että aika tarkkaa lääketeollisuutta valvotaan ja myöskin se, että näitä on jäänyt parikymmentä vuotta sitten kiinni näitä tapauksia, niin osoittaa vaan sen, että valvonta pelaa. Joo, no sehän oli Pfizer, se oli 15 vuotta sitten, mutta siinä oli just se, että kukaan ei joutunut vankilaan, vaan heille tuli vaan sakko, niin sehän voi laskea sinänsä, että se on kannattavaakin osakeyhtiöt, niin kuin Pfizerkin on, niin hän toimii ihan ainoa tarkoitus, niillähän on tuottaa voittoa osakkeenomistajille, niin hän voi laskea sen, että se on kannattavaakin sit peitellä haittavaikutuksia, kun sieltäkään ei kukaan joutunut vankilaan, vaan tuli vaan firmalle sakko. As part of informing Americans about the swine flu threat, Dr. Sensor's CDC also helped create the advertising to get the public to take the shot. Kyllä minusta vielä on paljon tehtävissä tämän rokotuskattavuuden lisäämiseksi ihan markkinoinnin ja propagandan keinoin. Let me read to you from one of your own agency's memos planning the campaign to urge Americans to take the shot. The swine flu vaccine has been taken by many important persons. The company ran a lot of polls to see what will take people to believe it. And one of the highest ranking, even higher than if Joe Biden takes it, even higher than if the other presidents take it. He wrote, example, President Ford. While vaccine selfies may be a new phenomenon, they're also part of a long tradition. Vaccine. From Dolly singing. I'm begging of you, please don't hesitate. Put that needle down. To Arnold directing. Yeah. All right. And Mariah squirming. Henry Kissinger, Elton John, Muhammad Ali, Mary Tyler Moore. Okay. Yeah. Celebrities are posing for a vaccine selfie, also known as the vaxi, in this pandemic. Awesome. Thank you, Nurse Patricia. Tired. Politicians are also posting online after they roll up their sleeves and in some cases unbutton their shirts. Rudolf Nureyev, Walter Cronkite, Ralph Nader, Edward Kennedy. Ministers in Greece, France and England have been both teased. The MPs calendar. And praised for bearing their humanity. April, it's the Conservative MP for Bassett Law, Brendan Clark-Smith. Got a little more publicity than I was expecting. British Member of Parliament Brendan Clark-Smith says he was only trying to show the vaccine is safe. It's just to kind of give people reassurance. Why not just roll up your sleeve? So I wasn't expecting to get the vaccine, so if I was, I would have worn a t-shirt. So I probably had to show a little more flesh than I was expecting.
And yeah, I'm quite hairy as well, so I had a few comments about that too. While COVID-19 is the world's first social media pandemic, using visuals to encourage vaccinations is an old tradition. Take this 18th century engraving of smallpox vaccine creator Edward Jenner inoculating a child. We have this fascinating display of historic posters. Natasha McEnroe of London's Science Museum says after the polio vaccine came into use in 1955, one of the greatest triumphs in medical history is achieved. Public health campaigns used multiple forms of media, including photos of the beautiful and famous, to promote it. Of course, Elvis Presley being photographed, being administered the polio vaccine. Etc., etc. True? I'm not familiar with that particular piece of paper, but I do know that at least of that group, President Ford did take the vaccination. In 1976, President Gerald Ford posed for his vaccine for the swine flu. Did you talk to these people beforehand to find out if they planned to take the shot? I did not know. Did anybody? I do not know. Did you get permission to use their names in your campaign? I do not know. Mary, did you take a swine flu shot? No, I did not. Have you taken the vaccine, sir? No, I haven't taken it yet. And we are having an ethical committee dealing with the question of who is getting it. Did you give them permission to use your name saying that you had or were going to? Absolutely not. Never did. Did you ask your own doctor about taking the swine flu shot? Yes, and at the time he thought it might be a good idea. But I resisted it because I was leery of having the symptoms that sometimes go with that kind of inoculation. So you didn't? No, I didn't. Have you spoken to your doctor since? Yes. And? He's delighted that I didn't take that shot. You're in charge. Somebody's in charge. There are... This is your advertising strategy that I have a copy of here. Who's it signed by? This one is unsigned. Ja sehän ei päädy vaan Amerikkaan, että esimerkiksi Euroopan tämä lääketutkimusvirasto, mistä mainitsitkin, tämä EMA, niin eikö se saa 80% rahoituksestaan lääkefirmoilta suoraan? No nyt sulla on aika provosoivia kysymyksiä. Että... But you'll acknowledge that it was your baby, so to speak. It could have been from the Department of Health Education and Welfare. It could be from CDC, I don't know. I'll be happy to take responsibility for it. No, I'm tosi happy to take responsibility. Tääkin kaveri, joka sai duunin senior vice presidenttinä Big Pharmasta, lääkefirmasta, parempi palkka sen duunin, niin joo, tosi happy oli ottaa niin kuin vastuun, niin kuin nämä nykyisetkin, jotka tekee ihan samaa. Mutta hei, onneksi tämä valvonta on tosi paljon kiristynyt sen jälkeen. Ei kun Venäas, ei olekaan, kun tämä oli ennen kuin tuli tämä liability freedom näille lääkefirmoille. Eli tämä oli vielä silloin, kun nämä lääkefirmat oli teoreettisesti vastuussa näiden rokotteiden haitoista, mutta sen jälkeen tuli tämä. Here, I just want to make sure you guys know this, that, yeah, this, and I think it's kind of funny because the Republicans love to complain about Big Pharma all the time. They're the ones that literally did this. Reagan's a Republican president. So thank you, Republicans, for protecting the pharmaceutical industry over people. Niin, ja tämä pätee samoin myös Suomeenkin, kuten asiantuntija Mika Rämmet, joka on kanssa tosi halukas ottamaan vastuun, kertoo tässä. Jos rokote on, ja nämä rokotteet on niin turvallisia, niin miksi valmistajat on vapautettu sitten näistä haittavastuista? Joo, se on sinänsä tietenkin mielenkiintoinen kysymys sitten nämä lääketeollisuuden ja sitten hankkijan väliset neuvottelut, että ne on ehkä kuitenkin nyt tämän keskustelun ulkopuolella, että miten ne pitäisi mennä ja miten menee, tärkeä asia. Niin ainoastaan joku hörhö uskoo tällaisiin salaliittoteorioihin. Kun tämä valvonta on silleen, ne on tehnyt ennenkin, kusettanut näin pahasti, saanut siitä vaan palkkaa, saanut lisää rahaa, saanut parempi palkka sen duunin siitä. Ja sitten on vielä löysätty lakeja. Ja sitten on vielä toi BlackRock ostanut kaikki lääkefirmat ja median. Ja ne mainostaa, ostanut median puolelle, että media ei enää levitä tällaisia salaliittoteorioita. Niin joo, nämä koronadeniaaliset rokotevastaiset on ihan ihme hörhöjä, kun ei luota tieteeseen, eikö niin? It's been 3 years now since you fell ill with GVS, right? Right. Has the federal government, in your estimation, played fair with you about your claim? No, I don't think so. It seems to be dragging on and on and on. And really, no end in sight that I can see at this point. With respect to the cases of Guillain-Barre,
allegedly... Former Secretary of HEW Joseph Califano, too, was disturbed that there was no end in sight. So a year and a half ago, he promised that Uncle Sam would cut the bureaucratic red tape for victims suffering from GBS and would pay up quickly. We shouldn't hold them to an impossible or too difficult standard of proving that they were hurt. Even if we pay a few people a few thousand dollars that might not have deserved it, I think justice requires that we promptly pay those people who do deserve it. Who's making the decision to be so hard-nosed about settling? Well, I assume the Justice Department is. Griffin Bell, before he left? Well, the Justice Department agreed to the statement I made. It was cleared word for word with the lawyers in the Justice Department by my HEW lawyers. And that statement said, in effect... That statement said that we should pay Guillain-Barré claims without regard to whether the federal government was negligent if they resulted from the swine flu shot. Ei ole negligent, kun ne kusettaa tahallaan, ja kukaan ei ole koskaan joutunut vankilaan, ja vaan pieni osa uhreista on saanut jotain pieniä korvauksia. Ja kuka ne maksaa, federal government, eli veronmaksajat? Ei noi lääkefirmat, vaan veronmaksajat. Se on hyvä juttu nämä oikeusjutut, mitä on nostettu Pfizerin vastaan, siinä mielessä, että ne saa ainakin julkisuutta nyt tälle asialle. Mutta toisaalta niin kuin, niille ei tule saamaan mitään aikaiseksi. Ei ole koskaan ikinä ennenkään saanut. Ne on aina saanut, paha on aina saanut palkkansa. Ja ne on voinut kertoa tämän tälleen päin naamaa ja vittuilla. Luuletteko te, että me päästään näistä ihmisistä, että nämä saa mitään oikeutta, ellei me oteta sitä oikeutta omiin käsimme? Huomaatteko te, mitä nämä tekee meille? Tahallaan. Täysin tahallaan. Siinä pitää ottaa se oikeus omiin käsiin. Mikään muu ei auta. I think the government knows it's wrong. If it drags out long enough, that people will just give up. Let it go. I am a little more adamant in my thoughts than my wife is, because I told Judy to take the shot. She wasn't going to take it, and she never had shots. And I'm mad with my government because they knew the facts, but they didn't release those facts because if they had released them, the people wouldn't have taken it. And they can come out tomorrow and tell me there's going to be an epidemic, and they can drop off like flies to Mexico. I will not take another shot that my government tells me to take. Vittu, toi jätkä joku vaarallinen hörhö. Ihme tiede vastaan ne salaliittoteoreetikko, kun tollaista sanoo. Vaarantaa kaikki muutkin, eiks niin? Meantime, Judy Roberts and some 4,000 others like her are still waiting for their day in court. Aivan. Enää ei ole mediassa tällaisia salaliittoteorioita, koska nyt se on brought to you by Pfizer. Jos sä haluat tukea mediaa, joka, which is not brought to you by Pfizer, niin alhaalla mun tilinumero pienetkin lahjoitukset jeesaa, koska tästä ei ihan niin kuin sitä, että tekee katsojille uutisia eikä Pfizerille mainoksia, niin ei paljon rahaa saa, niin tosiaan pienetkin lahjoitukset jeesaa. Ja laitetaan vielä loppuun biisi. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along. And so you're back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed.
laajasti käytössä näiden osalta. Strategia otetaan käyttöön.